Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Olen tuossa miettinyt tätä meidän Suomenkin historiaa ja ihmiskunnan historiaa. Siinähän on ollut tärkeänä asiana, että ihmisen kehityksessä tapahtuu semmoinen, että hän on ensin lapsi, sitten hänestä tulee nuori, nuori aikuinen ja sitten tulee niin sanotusti kypsempi aikuinen ja lopulta vanhus. Nyt meidän ainakin Suomessa, monessa muussa maassa on tapahtunut se, että tämmöinen aikuistumisvaihe siirtyy yhä kauemmaksi. Jotkut sanoo, että sillä on myöskin tekemistä lasten tekemisen myöhästyttämisellä, koska kun lapsi syntyy perheeseen, se aikuistuttaa toivon mukaan sekä äitiä että isää. Joka tapauksessa tämä tilanne, että ihmiset eivät välttämättä aikuistu, se aiheuttaa sen, että tämä vastuunkanto, asioista huolehtiminen, niin ne sitten monesti jäävät heikoille. Ja perheet kaikki, jos ne onkin aikuisia lapsia, nämä ihmiset, jotka siellä pyörittää sitä arkea. Me ollaan paljon puhuttu ja tämmöiset ihan sosiaalityöntekijät ovat puhuneet siitä, että nykyajan nämä kiireiset nuoret vanhemmat, niin he ovatkin itse asiassa aikuisia lapsia. Ja perusasioista huolehtiminen on erittäin vaikeaa. Tässä on tietysti osa sitäkin kehitystä, että kun Suomessa oli toinen maailmansota, niin siellä oli kovin paljon puutetta, kärsimystä, taistelua jokapäiväisestä leivästä. Ja näin ollen niin nämä sukupolvi, jotka nyt on näitä boomereita tai alkavia boomereita, niin heidän päämääräkseen tuli, varsinkin äitien, että heidän lapsensa eivät joutuisi kärsimään samanlaista puutetta, mitä he ovat siellä omassa lapsuudessaan kärsineet. Ja tämä on johtanut helposti siihen, että sen sijaan, että lapsia opetetaisiin kalastamaan, heille on annettu kaloja. Eli vanhemmat, monesti äiti, tekee kaikkensa, ettei lasten tarvitse oikeastaan tehdä juuri mitään. He eivät opi välttämättä siellä kotona siivoamaan, hoitamaan raha-asioitaan ja näitä perusasioita. Ja sitten kun he irtaantuvat sieltä kotoa ja sitten pitäisi muodostaa parisuhde, perhe, niin se ei olekaan niin helppoa, kun ei ole oppinut hoitamaan raha-asioita, ei ole oppinut kantamaan vastuuta, ei ole oppinut huolehtimaan kodista. Ja tämä on nyt monissa perheissä kuulemma ihan vakava kysymys. Ja nyt sitten, kun me ajatelemme tätä ihan politiikassakin, alkaa olla sellaista, että tämä on semmoista lapsellista touhua. Politiikasta on tullut enemmänkin tämmöistä niin kuin sanotaanko hyvin lapsellisten ihmisten inttämistä tilaisuuksia. Ja sen sijaan, että ratkaistaisiin oikeita ongelmia, niin vaan ikään kuin riidellään niin kuin pienet lapset siellä hiekkalaatikolla, niin kuin tässäkin hallituksessa on tapahtunut. Ja näin helposti on ollut aikaisemmissakin hallituksissa. Se perusongelma on se saada siihen hallitukseen sellainen koaliitio, joka on jollain lailla yhtenäinen, joka pystyy sopimaan asioista. Mutta sellaista on vaikea muodostaa kovin täydellistä. Ja sen takia esimerkiksi pääministerin rooli on hyvin keskeinen. Jos se hallituskoaliitio, mitä enemmän siihen tulee, sanotaanko särmää, että on niin kuin sellaisia tekijöitä, jotka erottaa näitä puolueita, sen enemmän tarvitaan sellainen pääministeri, joka kantaa vastuunsa ja neuvottelee, sovittelee niitä asioita yhteen. Eli tarvitaan aikuinen ihminen. Tarvittaisiin nyt sinne ihan politiikkaankin sellainen aikuinen, joka
osaa sovitella, mutta joka osaa sanoa myöskin, että lapsille, eli näille toisille politiikoille, jotka siellä touhuaa, että jotkut pelisäännöt pitää olla. Pitää osaa huolehtia tämän maan talousasioista, pitää osata huolehtia monista käytännön asioista ja pitää ymmärtää, mitä seuraa erilaisista päätöksistä. Kuinka kansa joutuu kärsimään huonoista päätöksistä. Meillä on nyt päästy ikään kuin median ja tämmöisen, kun nämä toimittajatkin on näköjään aivan lapsellisia. Siis jos katsotte heidän juttuja, nehän on semmoisia Ville 5 vuotta tai Maija 3 vuotta juttuja. Siis nämä jututhan ovat tulleet hyvin lapsellisiksi, tunnepitoiseksi. Ne on niin kuin sellaisia juttuja, joita jossakin alakoulussa joku voisi kirjoittaa aineen. Ja haetaan aina näitä poikkeuksia, poikkeavia juttuja, haetaan jotakin semmoista sensaatiota. Ja se sensaatio on jotakin, joka poikkeaa normaalista arkipäivän elämästä. Ja kuitenkin arkipäivän elämä on se, mitä meidän pitää elää. Me voimme vouhottaa erilaisia asioita, meillä voi olla tavoitteita, meillä voi olla aatteet pilvissä, mutta jalatkojen pitäisi olla maassa. Vain sillä tavalla pystytään harjoittamaan sellaista politiikkaa, että se palvelee tämän kansan hyvää. Ja sen takia me tarvittaisiin aikuistumista näiden poliitikkojen kesken, mutta myöskin näiden toimittajien. Meillä siis ihan tämmöisiä lapsellisia juttuja voi kirjoittaa pääkirjoituksena tai poliittisen toimituksen juttuna, aivan niin kuin me oltaisiin jotain idiootteja, suomalaiset, epäkypsiä. Ja kaikellahan tällä tietysti pyritään vaikuttamaan, joko piilovaikuttamaan tai suoraan vaikuttamaan siihen, että mitä ihmiset sitten äänestää. Ja kuitenkin se äänestäminen pitäisi perustua tosiasioihin. Siihen, että me voimme luottaa, että nämä poliitikot on aikuisia. Aikuinen huolehti asioista. Meillä on nyt poliitikkoja, jotka kaikki vaikuttaa kovin lapsellisilta. Siis kysymys ei ole vain iästä, vaan asenteesta. Sitä, että ei ole saanut sellaista taustaa ja sellaista pohjaa, joka olisi aikuistuttanut ihmisen. Aikuisuuteen kuuluu vastuunkanto, aikuisuuteen kuuluu se rajojen tunnustaminen. Ajatelkaa, se on ensimmäinen asia aikuisuuteen, että ihminen, lapsen on vaikea tunnustaa rajoja, hän hakee rajoja. Ja murrosiässä niitä haetaan erityisen voimakkaasti, mutta aikuistumiseen kuuluu sitten, että ne rajat löydetään ja ne tunnustetaan. Ajatelkaa, että meillä on pääministeri, jonka niin kuin tämmöinen tärkein opetus kansalle on, että, tai sanonta, että hän on tullut rajoja rikkomaan. Tuohan on semmoisen niin kuin teinitytön kommentti. Ja se on erittäin vaarallinen kommentti, koska se on se, muistamme sen laulunkin, että pysy pikkupoikana, täällä on jo aikuisia aivan liikaa. Mutta ei nykyperheissä ei taida olla niitä aikuisia liikaa, eikä politiikassakaan näytä olevan aikuisia liikaa. Me tarvitsemme aikuisia, jotka pystyvät tekemään kypsiä päätöksiä ja toimimaan aikuisena. Ja se ensimmäinen aikuisuuden mitta on se, että tunnustaa rajat. Siitähän tässä on kysymys. Valtion taloudessa pitää olla rajat, elämässä pitää olla rajat. Kaikessa, mitä me teemme, pitää olla semmoiset turvalliset, järkevät rajat. Muuten me lyömme päätämme koko ajan seinään. Ja ongelma on siinä, että helposti on se niin, että jos poliitikko lyö päätänsä seinään, niin samalla hän lyö seinään päätä myöskin veronmaksajia ja jopa omia kannattajiaan, vastustajiaan. Nämä poliitikot ovat innokkaita valmaan lyömään päätä seinään. Mutta mitä hyötyä on pään seinään lyömisestä? Tulee siitä kipeää, vaikka
kuinka sanoisi, että ei tee kipeää. Sen takia, ystävät, kannattaisi miettiä nyt, kun menette äänestämään, että ette äänestäisi lapsia, vaan aikuisia. Ja toivon mukaan siellä on aikuisia mukana, joita voi äänestää. Mutta ainakaan sellaiset, jotka asettavat rajat kyseenalaiseksi, niin sehän on merkki, että ihminen ei ole kypsä eikä aikuinen. Jos haluatte minun kanssa pohtia näitäkin asioita, niin älkää epäröikö, tilatkaa kanava, ei maksa mitään. Ja jos tykkäsitte, peukuttakaa, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen ja tilaaminen. Tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi ja mahdollisimman moni miettisi näitäkin asioita. Että kuinka meidän tulisi olla aikuisia, eikä aikuisia lapsia. Kiitos teille. Kaikkea hyvää. Hei hei.